Tervetuloa Mail to SMS ja SMS to Mail palveluiden esittelyvideoon. Palveluiden käyttöönotto on erittäin helppoa ja nopeaa. Palvelut eivät vaadi asennuksia, joten voitte käyttää mitä tahansa käytössänne olevaa sähköpostipalvelua. Vastaanottajaksi kirjoitatte henkilön matkapuhelinnumeron sähköpostiosoitekenttään. Kun kaikki tarvittavat numerot on lisätty vastaanottajiksi, kirjoitetaan viesti, jossa muistutetaan ihmisiä vaikkapa tapaamisesta. Voitte ottaa palvelun käyttöön koko yrityksellenne tai rajata sen vain osalle henkilökuntaanne. Kun käytätte SMS to Mail-palvelua, matkapuhelimeen tulleeseen tekstiviestiin voidaan vastata normaalisti. Vastaus ohjautuu takaisin lähettäjän sähköpostiin. Voitte käyttää palveluamme moneen tarkoitukseen, kuten sisäiseen viestintään, kanta-asiakasmarkkinointiin tai liittää sen valmiisiin järjestelmiin. Käyttökohteita on tuhansia. Sisäisessä viestinnässä palvelut ovat erinomainen tapa kommunikoida toimiston ulkopuolella olevien työntekijöiden kanssa. Kanta-asiakasmarkkinoinnissa voitte lähettää ryhmätekstiviestejä asiakkaillenne ja käyttää lähettäjänimenä yrityksenne nimeä tai vaikkapa yleistä myyntinumeroanne. Mail to SMS-palvelulla voidaan muuttaa myös automaattisten järjestelmien lähettämät sähköpostit tekstiviesteiksi ja näin tehostaa tavoitettavuutta ja parantaa palvelua. Tilaa palvelumme kotisivuiltamme www.labyrintti.com tai soittamalla myyntinumeroomme.